nimeäsi Jeesus, koroitamme. Kätemme nyt kohotamme, sinua me palvomme. Sä suuri oot, Herra, suurteli meidän, sinun vertaistas ei oo. Ei vertaistasi oo, sä suuri oot, Herra, suurteli meidän, sinun vertaistas ei oo. Ei vertaistasi oo. Kados, kados, kados. Kados, kados, kados. Adonai Elohim Sebaot. Adonai Elohim Sebaot. Asher Hayaveho Ve'alo. Asher Hayaveho Ve'alo. Pyhä, pyhä, pyhä. Pyhä, pyhä, pyhä. Jumala, Herra, Sebaot. Jumala, Herra, Sebaot. Hän tuleva on. Hän oli, hän on, hän tuleva on. Ei vertaistaan oo Juudan leijonaa, uhrikaritsaa. Vuoret sortuvat, meret kuohuvat edessä Jumalan. Ei vertaistaan oo Juudan leijonaa, uhrikaritsaa. Vuoret sortuvat, meret kuohuvat edessä Jumalan. Ylistäkää auringon noususta ilta hämärään. Ylistäkää kansat maailmaan, pyhät kanssaenkelten. Ei vertaistaan oo Juudan leijonaa, uhrikaritsaa. Vuoret sortuvat, meret kuohuvat edessä Jumalan. Ei vertaistaan oo Juudan leijonaa, uhrikaritsaa. Vuoret sortuvat, meret kuohuvat edessä Jumalan.
Ylistäkää auringon noususta ilta hämärään. Ylistäkää kansat maailmaan, pyhät kanssaenkelten. Siunattua tätä iltaa teille kaikille. Ja ilo kaiketi meidän puolellamme, että te järjestitte, Maisa ja muut, Juhani ja kuinka monet muut, niin näitte vaivaa tämän illan tähden, että nyt voimme täällä yhdessä olla ja kiittää Herraa ja todeta, että Jumalan avulla eteenpäin. Tämä on kyllä meidänkin mottomme ollut jo yli 50 vuotta. Olemmeko me aina sitten olleet niin eteenpäin meneviä, niin se on asia erikseen. Mutta täytyy sanoa, että tähän asti on Herra meitä vienyt todellakin eteenpäin. Ja ei ole vielä käynyt ilmi, mitä meistä tulee. Vaikka aikaa on kulunut siitä, kun olimme nuoria. Ja nyt kun olemme ikääntyneet, niin näyttää siltä, että Jumalalla on töitä meille kaikille vielä. En nyt käyttäisi tuota sanaa vanhana, mutta ikääntyneenä. Ja kun nyt ajattelen tätä kesää, joka on jo mennyt, ainakin se paras osa tästä kesästä, ja toivotaan, että teille tulee kaunis syksy, jota me emme tule näkemään. Ensi viikolla tähän aikaan me olemme jo Australiassa, siellä Brisbanessa, jossa me asummekin. Ja sieltä me aina käymme sitten siellä Papua Uudella Ginealla ja nykyään pääasiassa Port Moresbyssä, siellä pääkaupungissa, koska se on meidän työkohteemme tällä haavaa. Ja minun tarkoitukseni on nyt jakaa teille vielä jotakin asioita tästä meidän tämänhetkeisestä haasteesta, mikä meillä on ja mitä me olemme jakaneet täällä teillekin ympäri Suomea tämän 4 kuukautta. Ja en muista tarkkaan, mitä minä nyt silloin keväällä täällä kerroin teille, mutta jotenkin minusta tuntuu, että en minä varmaankaan kertonut sellaista tilannetta, kun ainahan siellä tapahtuu kaikenlaista. Ja Herra tekee ihmeellisiä asioita. Ja nuorten, sanoisin nyt näin, 2 nuoren koulupojan elämässä tapahtui sellainen ihmeellinen asia, että he halusivat jakaa omastaan. Siellähän lapset eivät monetkaan tiedä, milloin he ovat syntyneet ja kuinka vanhoja he ovat. Kun monia ei laiteta kirjoihin eikä kansiin, eikä varsinkaan näitä katulapsia, niin heitä ei merkkaa kukaan, he ovat vain syntyneet. Ja siellä elävät ja kasvavat. No siinä seurakunnassa, joka tekee tätä katulapsityötä, niin siellä on sellaisia parempiosaisiakin ihmisiä, ja heidän lapsensa tietävät syntymäpäivänsä. Ja nyt tämä eräs poika, minä en nyt tasan tarkkaan tiedä kuinka vanha hän on, mutta olettaisin, että hän on jo toisella 10. Mila King on hänen nimensä. Ja hän oli ihan extempore sanonut isälle ja äitillensä tänä vuonna nyt, näinä menneinä kuukausina,
että kun hänen syntymäpäivä tulee, niin hän ei haluakaan nyt pitää semmoisia normaaleja synttäreitä, että hänen kaverinsa sinne tulisivat ja isän ja äitinkin tuttavat ja sitten syötäisi sitä kakkua, joka tavallisesti tarjotaan. Hän sanoi hyvin varmasti, että tänä vuonna minä teen poikkeuksen ja minä haluan isomman kakun, paljon isomman kuin tähän asti. Ja meidän pitää mennä sinne rannalle, missä ne pojat aina kokoontuvat pari kertaa viikossa ja jossa me annamme heille sitä ruoka-apua. Ja sillä kerralla, kun se minun synttäreeni pidetään, niin minä tarjoan näille katupojille, niille lapsille, jotka eivät edes tiedä, milloin ovat syntyneet. Eikä heillä ole minkäänlaista mahdollisuutta pitää omia syntymäpäiviä, niin minä haluan nyt jakaa tästä omastani heille. Eikä varmaankaan mennyt kuin viikko toista, niin eräs toinen poika sanoi, minä myös. Minäkin haluan, että minulle tehdään iso kakku ja sekin jaetaan siellä rannalla näiden kanssa, jotka eivät varmasti koskaan saa kakkua muuten. Niin tämä puhutteli minua, kun tämä pastori sieltä soitti meille WhatsAppilla. Hän soittaa ihan viikoittain ja keskustelemme asioista. Hän kantaa valtavaa vastuuta siitä katulapsityöstä ja hänen vaimonsa ja muutamia muitakin seurakuntalaisia. Niin hän kertoi tästä, että Herran henki on todella liikuttanut niitä lapsia siinä seurakunnassa. Ja se on todella suuri asia, että lapset saavat tämmöisen ajatuksen, että minä jaan omastani, minä annan jotakin omastani. Yleensä kouluikäiset lapset monetkaan eivät ole sitä valmiita tekemään. Ja sitten sellainen asia myöskin, että nämä seurakunnan lapset, joilla on isä ja äiti ja joilla on jonkunlainen kotikin, niin he haluavat istua niiden lasten kanssa, jotka tulevat sieltä kadulta, että he eivät millään tavalla vieroksu heitä. Sekin on Herran hengen työtä näissä lapsissa. He voisivat olla hyvinkin ylimielisiä heitä kohtaan, mutta siinäkin Herra on auttanut niin, että nämä lapset kokevat itsensä todella tervetulleiksi siihen seurakuntaan. Ja kun ajattelee, että heillä ei ole minkäänlaista yöpaikkaa, he kuljeksivat siellä kaupungissa missä milloinkin. Ja se meri on heidän pesupaikkansa ja ne ainoat vaatteet, mitkä heillä on päällä. Ei ole mitään valinnan varaa, niin kuin meillä on täällä. Joskus ei tiedä, mitä laittaisi päälle, kun on niin paljon kaikkia tätä päälle pantavaa. Mutta heillä ei ole sitä ongelmaa. Ja on suuri ero, niin kuin minä sanoin, sen minä kyllä muistankin, että mä sanoin silloin keväällä, että katulapsen osa ja slummikorttelilapsen osa on aivan erilainen loppujen lopuksi. Ei siellä slummilapsenkaan elämässä paljon ole huveja, mutta hänellä on kuitenkin jonkunlainen maja, peltitönö, mihinkä hän saa yöksi mennä. Mutta katulapsella ei ole sitäkään. Hänen on koko, sanoisinko se maailma, missä hän elää ja kuljeksii ja taivas on katto. Ja siinä maassa, missä nämä katulapset ovat syntyneet ja eläneet, niin heillä ei ole sitä ongelmaa, kun monissa muissa maissa on katulasten osana, että heitä palelee
Näitä lapsia ei palele. Siellä on yölämpötilakin 30 celsiuksessa. Se on siunattu lautu näille lapsille. Ja nyt meidän suunnitelmahan on se, että kun me sinne menemme nyt lokakuun alusta, me olemme tämän tulevan kuukauden nyt Australiassa ja valmistelemme asioita niin, että olisimme valmiit sitten sinne lähtemään ja siellä olemaan jonkun aikaa. Ja somerot, Heli ja Esko, lähtevät meidän mukaamme sinne nyt jo 4. kertaa. Ihmeellisesti Herra ohjasi heidät meidän avuksemme ja heistä on ollut valtava apu niin monessa asiassa, niin kuin esimerkiksi tämänkin esitteen laatimisessa. Ja emme varmastikaan unohda meidän veljämme Juhani Rajalaa. Sinä olet, veli hyvä, antanut todella panoksen tähän työhön ja niin moneen muuhun, missä olemme olleet ja missä sinä olet ollut meidän mukanamme. Kaikki se, mitä YouTubessa näkyy, niin se on joko meidän näitä projekteja, mitä meillä on ollut ja tämä, joka meillä on nyt, niin se on kaikki joko Juhanin käsialaa tai Heli Someron. Että täytyy ihan syvällä rintaäänellä todeta, että kaikki kiitos ja kunnia Jumalalle tietenkin ja teille, jotka olette niin sydämellisesti olleet tässä mukana. Me 2 vanhusta yritämme tehdä sitä omaa osuuttamme ja kyllähän meillä tämä kieli jollakin tavalla vielä liikkuu, mutta emme me kovin teknillisiä ole valitettavasti. Mutta se on hyvä, että tässä on nuoriakin mukana ja me uskomme, että lisää on tulossa. Amen. Tämä on niin valtava käsite, tämä katulapsi-asia, kun siellä on tutkimuksien mukaan näitä katulapsia jopa 6000 luoja tehdään, niitä voi olla vaikka enemmänkin siellä. Niin tämä ei ole kuin pisara sangon puurteissa, jos käytän oikeaa sanaa. Niin kun me nyt ajattelemme, että 120 me laittaisimme tämän asuntolan ja 300 lapselle koulun, niin se on todella vain kuin pisara meressä. Mutta kun ajatellaan, niin kuin tämä meidän pastorimme sanoi silloin 3 vuotta sitten, kun nämä 17 poikaa tulivat sinne kirkon ovelle ja hän soitti meille, niin hänellä oli heti näky tästä asiasta. Ja hän ilmoitti sen meillekin ja sanoi, että tämä on ilmeinen Jumalan johdatus näille katulapsille, että he tulivat meidän ovelle kysymään sitä asiaa tämän kortin perusteella, joka heille oli suusanallisesti selitetty. Tulee mies taivaasta, alkaa juhlat ja siellä on paljon ruokaa. Mikä valtava selitys tälle. Amen. Aivan ihmeellinen. Me emme olisi osannut kenellekään kertoa, emmekä osanneetkaan. Ei se tullut meidän mieleennekään puhua tällä tavalla tästä kortista. Mutta nämä varmaankin olivat samanikäisiä kuin nämä katulapset olivat, mutta lukevia. Ja kaikki he olivat jotakin tästä saaneet irti. Ja sitten kun tässä on nämä Jeesuksen kädet ojennettuna näin, niin hehän ajattelivat, että no sieltähän se on tulossa. Ja nyt nämä lapset, joita on nyt ruokittu ehkä 2 täyttä vuotta sinne rannoille, niin kun heille aina pidetään siinä ruokajaon yhteydessä
pieni raamattotunti, sellainen puolisen tuntia, ja he kuuntelevat mielellään sanaa, niin heistä on kymmeniä tullut ja uskoon. Ja he kulkevat tämän pastorin ja muiden evankelistojen, mitä siellä on mukana, ja levittelevät nyt itse tätä korttia. Amen. Että he ovat jo tässä vaiheessa evankelistoina siellä. Saatikka sitten, kun he pääsevät kouluun ja tulevat enemmän sisälle Jumalan sanaan, niin kuka ties, olkoon tämä profetaalinen sana minun vaatimattoman ihmisen suustani. Heistä voi yksi olla, jos Herran tulo viipyy, jopa Papuan Uuden-Ginean hallituksessa. Kuka ties pääministeri? Se on täysin mahdollista. Se on niin valtava se työ, mitä lasten kautta voidaan tehdä. Me olemme sen nähneet tämän 50 vuoden aikana, jona me nyt olemme siellä aika ajoittain olleet. Silloin nuorempanahan me teimme 3 vuoden työkausia, mutta emme nyt enää ole niin pitkiä jaksoja siellä olleet. Mutta kuitenkin olemme niin kuin ajan tasalla, mitä siellä on meneillään. Ja kun suurempia juhliakin siellä on, niin monta kertaa minunkin eteen on tullut joku 50 yli, ottaen huomioon, että minä olen yli 70 ja olin 25, kun olin siellä näitä 50-vuotiaita opettamassa. Niin he tulevat minun luokseni ja kertovat, että kiitos mama Eila, kun tulit. Minä olin sinun pyhäkoulussa ja minä annoin elämäni Herralle ja minä olen uskossa ja minun perhekuntanikin on uskossa. Niin totta on tämä sana, joka on tänne kirjoitettu. Kukaan meistä ei jaa tätä sanaa turhan tähden. Siemen putoaa aina siellä täällä itäkseen, mutta jos ei puhuta, niin ei se voi itää. Se on niin tärkeää, että siitä puhutaan. Ja nyt ovat nämä katulapset kohteenamme, eikä vain meidän, vaan Jumalan taivaassa, joka on tätä asiaa viemässä eteenpäin. Emme todellakaan tiedä, emme osaa pienessä päässämme kuvitella, mitä se voi niin sanotusti poikia tulevina päivinä. Sieltä voi syntyä professoreita, vähintään opettajia, insinöörejä, lentäjiä. Niin kuin me haastattelimme Heli Someron kanssa niitä poikia, niin minunkin kohdalla oli monta poikaa, joka sanoivat hyvin terävästi, että minä haluaisin olla lentäjä. Yksi halusi olla insinööri, yksi halusi rakentaa taloja, kun niitä on niin vähän, ja täällä Port Moresbyssakaan ei ole lähes tulkoon puolellakaan ihmisellä minkäänlaista taloa. Niin ne on ihan ajatuksia täynnä siellä nämä pojat, jotka odottavat, että he pääsevät kouluun ja opiskelemaan. Että te täällä, jotka rukoilette ja varallisuutenne mukaan, jos voitte auttaa, niin Jumala on se, joka maksaa palkan. Todellakin se tulee meille kaikille. Sitten siellä kerran, kun perille pääsemme. Ja luenkin tähän eräitä ajatuksia, joita olen joskus kirjoittanut, ja minusta ne ehkä voivat hyvinkin olla muistuttamassa meitä jokaista juuri tänä iltana. Ensimmäisen korintolaiskirjeen 15 ja 58 luku jae sanoo selvästi: sen tähden, rakkaat veljeni, olkaa lujat ja varmasti sisaretkin.
ja järkähtämättömät, aina innokkaat Herran työssä, tietäen, että teidän vaivan näkönne ei ole turha Herrassa. Ja Jumalan sana muistuttaa meitä siitä, että tämä maailma, jossa me elämme nyt, ei ole meidän pysyvä paikkamme, vaan Jeesus on mennyt järjestämään meille sijaa. Ja meille kaikille se sijan järjestäminen on henkilökohtainen. Sen mukaan, mitä me olemme tehneet täällä ajassa. Mitenkä me olemme niillä avuilla ja niillä kyvyillä toimineet, jotka Jumala on meille antanut. Todellakin, kuinka olemme meille uskottuja asioita hoidelleet. Ja joku viisas on joskus sanonut näinkin, että pelastus on ilmainen, mutta matka kohti päämäärää voi olla hyvinkin haasteellinen. Ja näin varmasti se ainakin aika ajoittain on. Ja on tiettyjä asioita, joita meidän kannattaa ottaa huomioon. Meidän palkkamme tulee olemaan taivaassa, ei täällä maan päällä. Meidän työmme tai palveluksemme täällä ajassa määrittelee asemamme iankaikkisuudessa. Sekin kannattaa ottaa huomioon. Ja on elintärkeää tehdä aina parhaamme Jumalalle. Me emme tee työtä ihmisille, vaan Jumalalle. Ja meidän palkkiomme määräytyy myöskin laadusta, ei määrästä. Me ihmiset huomioimme määrää ja asemaa. Jumala arvostaa rehellistä vilpittömyyttä, sydämen antautuneisuutta. Ei pelkkää opintoa opinnon päälle, vaan sitä rehellistä antautuneisuutta. Jumalan maailmassa ansiot perustuvat siihen, mitä sinulla oli ja kuinka omistamallasi asioit rehellisesti. Jumala ei vaadi sinulta enempää kuin sinulle on uskottu. Palvelustehtävämme täällä ajassa ovat hyvin erilaiset. Me emme ole sarjatuotantoa. Meidän tiemme ovat hyvin erilaiset itse kullakin. Ja meidät on varustettu erilaisin kyvyin. Ja on hyvin tärkeää, että olemme uskollisia siinä, mitä meille on uskottu. Vaikkei se olisi niin kovin näyttävää, mutta kun se on Jumala antanut, niin se on kallisarvoista. Minä en ole omasta mielestäni koskaan tehnyt mitään niin hirveän näyttävää. Minä olen vain kotiäiti, 2 lapsen äiti. Enkä sanoisi, että minä olen mitään merkittävämpää Papuan Uudella-Ginealla tehnyt ihmisten silmissä. Mutta kyllä minä uskon, että Jumala on merkannut niitä asioita, mitä minä olen tehnyt rehellisellä, vilpittömällä mielellä. Ja siitä riippuu paljon. Niin lähetyskentällä kuin täällä sivistysmaailmassakin. Että olkaamme turvallisella mielellä, Jumala hoitelee meidän asioitamme, vaikka emme olisikaan täällä ajassa aina niin suuria ja suosittuja. Se ei suinkaan ole tärkeintä.
Ei todellakaan. Ja lopuksi luen täältä vielä Jesajan kohdasta eräät lauseet, jotka ovat minua henkilökohtaisesti lohduttaneet lukemattomia kertoja. Jesaja 41:10. Älä pelkää, sillä minä olen sinun kanssasi. Älä arkana pälyile, sillä minä olen sinun Jumalasi. Minä vahvistan sinua, minä autan sinua, minä tuen sinua vanhurskauteni kädellä. Sillä minä, Herra, sinun Jumalasi, tartun sinun oikeaan käteesi. Minä sanon sinulle, älä pelkää, minä autan sinua. Juuri näinä aikoina nämä tietyt sanat ovat tukeneet ja lohduttaneet minua jälleen kerran, kun minä silloin tällöin ajattelen, että kuinka paljon tuossa pöydällä on asioita, jotka vain Jumala voi hoitaa. Ja kukaan meistä ei ole uskon sankari joka päivä. Se vain on näin. Mutta kaikessa Herra vie meitä eteenpäin. Se on aivan varma. Me kaksi emme olisi tässä, ellei meitä olisi viety eteenpäin. Ja Jumalan käsissä on tämäkin katulasten työ. Kiitos, kun olette mukana. Ja lisään vielä tähän tästä keräysajasta. Kun tätä katsoo, niin tämä keräysaika tämän esitteen mukaan loppuu 9.9. Mutta siihen mennessä meillä on pitkäaikainen keräyslupa. Se tulee voimaan jo tämän elokuun aikana ja tästä ei kannata huolehtia siinä mielessä, että eikö se olisi voimassa. Se tulee olemaan voimassa, en tiedä tarkkaan, onko se puolen vuoden vai vuoden, mutta näillä näkymillä se toimii. Kiitos kun kuuntelitte. Armo suuri ihmeinen, se muutti sydämen. Hän kuuros sokea, sai liikkeen kokea, nyt kuulla nähdään voin. Oikein hyvää iltaa teille kaikille, eli sanoisinko meille kaikille. Muuten Herra on hyvä Herra ja tahtoo varmasti olla tässä lopputilanteessakin meidän kanssamme. Minulla on muuten sellainen
mitenkä mä nyt sanoisin, tämmönen illan teksti kuin sankaaret. Joku teistä ajattelee, että hyvän aikaa, mitä kieltä se on ja missä tuollainen paikka on olemassa. En tiedä, kuinka moni teistä muistaa Tuomarien kirjasta erään henkilön, jonka nimi oli Sankaar. Ja puhun sen pohjalta jossakin vaiheessa tänä iltana jotain, minkä minä olen huomannut omalle elämälleni ja monen muunkin elämälle tarpeelliseksi kehoitukseksi, rohkaisuksi ja lohdutukseksi. Mutta ensin, kiitos Jumalalle, että te olette mukana tässä Katulapsi-projektissa. Se on valtava asia. Jumalaltahan tulee vain hyviä asioita, ei hän huonoja asioita meidän kenenkään ihmisen käsiin anna, vaan hän antaa hyviä asioita. Ja tämä Katulapsityö on yksi arvokkaimmista työmuodoista, mitä voidaan Papua-Uudella Ginealla tänä päivänä tehdä. Ja kun noita katulapsia elää Port Morespin kaupungissa ja mitä niitä muissa kaupungeissa on, niin me emme kaikkea tiedä, mutta Papua-Uuden-Ginean pääkaupungissa niitä on melkoinen määrä. Jos on kaupungin väkiluku tuollainen 343 000 ja siellä arvioiden mukaan on 6-7 000 katulasta. Se on aika paljon katukuvassa kuitenkin lapsia, jotka parveilee sellaisena ryhmänä, yksilöinä, joukkoina. Ja niitä mekin näemme siellä, kun autolla liikumme, niin ne vilkuttaa meille sieltä ja huutavat, että viidakkotohtori. Ja kutsuvat meitä nimeltä Jorma, Eila, Heli, Esko. Ne huutelevat sieltä meille. Ja iloitsevat todella nähdessään meitä niin kuin mekin heitä. Näille lapsille yritämme jollakin Jumalan armon avulla, ei jollakin armon avulla, vaan Jumalan armon avulla järjestää koulutusta, kotia, ruokaa, vaatteita ja viedä heidän elämää eteenpäin sellaiseen päämäärään ja tavoitteeseen, että kukapa tietää, vaikka jonain päivänä heistä joku on tuon kansakunnan Joosef. Kuka tietää, mitä jostakin katulapsesta ajan tullen kehkeytyy. Olen aivan varma, että siellä on niitä niin sanottuja Jumalan välkkyjäkin olemassa, jotka nousevat päätään pidemmäksi jotakuta toista. Jos heille annetaan elämän mahdollisuutta ja annetaan sellaista ohjausta, että he pystyvät ikään kuin tunkeutumaan eteenpäin. Ja me haluamme olla heille sellainen rohkaisija. Haluamme rohkaista heitä niin, että pyrkikää, mahdollistetaan jotakin heidän kohdalleen. Ja tämä koulu, jota olemme suunnitelleet alkavaksi jo ensi vuoden puolella, ei siihen kauan aikaa enää ole. Niin se on heille sellainen ensimmäinen ponnahduslauta siihen, että he pääsevät eteenpäin. Kiitos Jumalalle siitä, että tämä kutsukortti Karitsan häihin toi tällaisen sadon meidän silmiemme eteen. Ne ovat vaalenneet viljavainiot, nuo lapset, jotka ovat valmiit leikattaviksi. Jos ajattelemme sitä, että jo nyt tässä vaiheessa näitä katulapsia on kymmeniä uskossa, ehkä joku 50-70 katulasta on tehnyt elämänsä ratkaisun. Se on jo aikamoinen määrä. Se on valtava määrä. Ja kun ajattelemme sitä, että he ovat saaneet jotain maistaa siitä, että
ei elämä ole ainoastaan pakoilemista ja että en minä kuulu minnekään, vaan on joitakin ihmisiä heidänkin elämään, jotka ajattelevat heistä suorastaan hyvää. Ei ole niin kuin nämä vartijat siellä Elan rannalla, että pois täältä, ette te kuulu tänne. Ei ne kuulu edes niiden roskapönttöjen viereenkään. Sekin on väärä paikka. Joskus tulee sellainen tunne, että miksi jotkut asiat ovat näin. Tuomarien kirjan 3. luku ja jae 31. Hänen jälkeensä tuli Sankaar, Ammatin poika. Hän surmasi filistealaisia 600 miestä härän pistimellä. Hänkin vapautti Israelin. Joku teistä voi ajatella, että mitä moisesta asiasta voidaan saada. Härän pistimellä vapautti Israel. Surmasi 600 filistealaista. En tiedä, kuinka moni teistä tietää, mikä on härän pistin. Mihin sitä käytetään? Härillä kynnetään ja härän pistin oli sellainen, jolla ohjastettiin tätä härkää sieltä auran takaa. Ja oli tuollainen sotatilanne, mikä oli useasti filistealaisia vastaan. Ja tiedäthän sinä, että edelleenkin käydään sotaa filistealaisia vastaan. Näitä filistealaisia ei aina nähdä niin, että voitaisiin ottaa joku teräase ja sen kanssa käydä päin. Tämän päivän filistealaiset esiintyvät monta kertaa jopa hienoissa smokeissa ja hienoissa vaatteissa. Ja ovat kuitenkin filistealaisia, jotka eivät aja mielellään Jumalan valtakunnan hyvyyttä eteenpäin. Ei niitä vanhurskaita päätöksiä, vaan pikemminkin kaikkea sitä, mikä vie poispäin ihmistä Jumalasta. Tämä Sankaar, josta tuomarien kirjat puhuu, hän seisoi erään elämänsä vaiheen. Ei hänestä kirjoiteta tämän enempää, mutta merkillinen lyhyissä lauseissa on kuitenkin sanoja, että hän puolusti ehkä jossakin peltopalstaa tai mitä hän teki. Eikä hänellä ollut miekkaa jousta, vaan ainoa ase, jonka hän oli saanut käsiinsä, oli härän pistin, jossa oli rauta tai pronssikärki. Ja sillä hän kävi taisteluun. Meillä on Jumalan maailmasta tullut jotain, joka on tässä minun käsissäni, Jumalan sana. Kaksiteräinen miekka, joka on voimallinen erottamaan vieläkin tänä päivänä käyttäjänsä käsissä sielun, ruumiin, ytimet, nivelet. Jumalan sana on voimallinen auttamaan meitä. Ja Pyhän Hengen osallisuus, kun se tulee ihmisen elämään, niin ne vaatimattomatkin aseet, joita sinä omassa elämässä ajattelet, että jospa minulla olisi vähän enemmän, niistä muodostuu Jumalan avulla merkittävät työkalut. Moni ihminen aliarvioi niitä elämänsä lahjoja, mitä hänellä on. Että jos minulla olisi jotain tuollaista kuin tuolla ihmisellä on, niin sen pohjalta minä voisin paljon enemmän tehdä. Sankaarilla oli ainoastaan härän pistin. Ja 600 miestä hän sillä pistimellä löi ketoon.
Meidän tulisi nähdä tässä hengellisessä elämässä ja taistelussamme vihollista vastaan. Me olemme kykenevät hänessä, joka meissä asuu, voittamaan elämän haasteita ja paineita. Ja yksi sellainen varmimpia asioita on se, että kun sinä ja minä lähdemme tekemään jotain Jumalalle tahtomista ja tekemistä, hän varmasti omalta puolelta haluaa vahvistaa sinua niin, että sinä ensimmäiseen tilanteeseen kaadu, etkä toiseenkaan, etkä kolmanteenkaan. Vaan kaiken suoritettuasi sinulle käy tämä, sinä pysyt pystyssä, halleluja. Sinä vain jäät pystyyn. Koska se on Jumalan tahto. Ei Jumalan tahto ole se niin, että me olemme ikään kuin häntä koipien välissä niin kuin pahainen koira, joka kokee sellaista toisen koiran puolet taholta tai jostain muusta, että tästä joutuu lähtemään häntä koipien välissä pois. Liian useasti tämän päivän uskovaisina ihmisinä täällä Suomessa olen huomannut sen, että me olemme vähän kuin pelkureita, epävarmoja siitä, keitä me olemme Kristuksessa. Emme tohdi asennoitua ja elää sitä elämää Kristus minussa kirkkauden toivoa. Emme tohdi sanoa itsellemme, kaiken minä voin hänessä, joka minua vahvistaa. Meidän tulee puolustaa sitä elämän peltopalstaa, jonka olemme Jumalalta saaneet. Seisoa siinä sillä häränpistimellä varustettuna, minkä Jumala on meille uskonut ja antanut. Niillä lahjoilla, mitä Jumalalta on sinulle, toimin niillä. Ne varmasti ovat kykeneviä hajoittamaan maahan linnoituksia, järjen päätelmiä. Koska ne ovat Jumalan aseita. Ne eivät ole inhimillisiä, ne eivät ole lihallisia. Ne ovat Jumalan sota-aseita, jotka ovat sinulla oikeassa ja vasemmassa kädessä. Ne ovat vanhurskauden sota-aseita. Sen tähden apostoli Paavali sanoo, jonka nyt luen täältä Efesolaiskirjeestä, tällaisen asian, että meidän tulee pukeutua Jumalan koko sota-asuun, pystyäksemme puolustamaan Jumalan peltomaata. Sillä meillä ei ole taistelu verta ja lihaa vastaan, vaan hallituksia vastaan, valtoja vastaan, tässä pimeydessä hallitsevia maailmanvaltiaita vastaan, pahuuden henkiolentoja vastaan taivaan avaruuksissa. Sen tähden ottakaa päällenne Jumalan koko sota-asu, voidaksenne pahana päivänä tehdä vastarintaa ja kaikki suoritettuanne pysyä pystyssä. Mitkä sanat? Halleluja! Mitkä sanat? Näihin me olemme joutuneet tukeutumaan Papua Uudella Ginealla kuinka monta kertaa? Kaiken suoritettuanne olemme jääneet pystyyn. Halleluja! Kuka on ollut hyökkääjiä ja on ollut tekijöitä ja voimavaikutuksia, jotka ovat halunneet lyödä meidät maahan. Mutta kaiken jälkeen olemme jääneetkin pystyyn. Sen tähden ottakaa päällenne Jumalan koko sota-asu, voidaksenne pahana päivänä tehdä vastarintaa ja kaikki suoritettuanne pysyä pystyssä. Ja sitten mikä se on? Seisokaa siis kupeet totuuteen vyötettyinä ja olkoon pukunanne vanhurskauden haarniska ja kenkinä jaloissanne alttius rauhan evankeliumille. Kaikessa ottakaa uskon kilpi, jolla voitte sammuttaa kaikki pahaan palavat nuolet. Ja ottakaa vastaan pelastuksen kypäri ja hengen miekka, joka on Jumalan sana. Ja tehkää tämä kaikella rukouksella ja anomisella rukoillen joka aika hengessä ja sitä varten valvoen kaikessa kestävyydessä ja anomisessa kaikkien pyhien puolesta. Tässähän se on. Tähän meitä kehoitetaan päivittäin pukeutumaan Jumalan koko sota-asuun.
Huomioi se ei ole inhimillinen sota-asu. Se ei ole jotain sellaista, jonka sinä voit nähdä niin, että minä nyt tähän pukeudun. Että minun päällä on joku vähän roomalaissotilaan kaltainen puku, joka oli aikoinaan legionalaisilla. Ei, vaan tietoisesti minä pukeudun Jumalan pyhän hengen kautta tähän koko sota-asuun. Tietoisena siitä, että minä olen Kristuksen sotilas, joka on kutsuttu tähän ajan hämärään ja pimeyteen loistamaan valoa niin kuin ylhäällä vuorella oleva kaupunki, joka tuntee itsessään, minä olen maan suola, minä olen Kristuksen elämän esiinkantaja, minä olen pyhän hengen temppeli. Ja minä itse vierailen Jumalan lapsena hänen kaikkein pyhimmässä ja saan vastaan ottaa hänen elämänsä, voimaansa, neuvokkuutta, viisautta, ymmärrystä, näkyä, ilmestystä, mitä minä teen. Minä olen puettu Jumalan koko sota-asuun. Hän itse pukee minun päälleni hänen oman sota-asunsa pyhässä hengessä. Minä tietoisesti pidän Jumalan sota-asua yllä. Ja yritän henkilökohtaisesti varoa puhumasta epäuskoa. Tavalla jos toisella se yrittää tulla suuhumme, ajatuksiimme ja tekoihimme. Epäusko ja epäilys. Tiedätkö kuinka monta kertaa se on saattanut hiipiä tämänkin 2 vuoden aikana, kun meillä on ollut tämä ajatus saada tuo katulapsityö ja asuntolat, koulut ja asunnot vielä työntekijöille, niin kuinka monta kertaa se on tullut niin kuin joku lentävä lintu halunnut tehdä pesää minunkin kaljuun päähän niin, että et sinä sittenkään ehkä onnistu. Mutta meidän tulee vastustaa tällaisia ajatuksia ja epäuskoa uskon kautta, joka on meille annettu. Puolustaa sitä peltopalstaa, jonka olemme Jumalalta saaneet. Jollei sinulla tänä päivänä vielä ole omaa peltopalstaa, tule meidän kanssa meidän peltopalstallemme. Olemalla mukana jossakin sellaisessa, missä voitetaan sieluja ja autetaan lähimmäisiä. Me olemme Papua Uudella Ginealla, ei ainoastaan katulapsia varten, vaan me olemme tuota maata varten. Me olemme sen kansaa varten. Edelleenkin me perustamme siellä myöskin seurakuntia, jossa Jumalan elämä tulee esille. Emme me pysähdy tähän katulapsityöhön ainoastaan, vaan me jatkamme edelleenkin lähetystyötä, lähetyssaarnaajan tehtävää. Vieläkin me menemme kylille, aitovierille, perustamme seurakuntia, tuomme Jumalan sanaa esille. Ja näemme Jumalan väkeviä tekoja, näemme sairaiden paranevan, näemme ihmeiden ja tunnustekojen astuvan ihmisten elämään. Koska siellä ei kukaan ole vielä päässyt asettamaan niin suurta epäuskon suota meidän eteemme ja ihmisten eteen niin, että ei Jumala enää tee ihmeitä. Siellä se tapahtuu, koska kukaan ei ole vielä niin liberaali teologi, että olisi sitä tullut kertomaan sitten. Täällähän on käynyt sillä tavalla niin, että Jumalan sanaa ei missään muodossa enää haluta, että se on Jumalan sana. Paavalikin on aikansa ollut ja elänyt ja siihen aikaan ei kannata sen varaan paljon asettaa. Näinhän tänä päivänä sanaa selitetään. Kuitenkin Raamattu sanoo, kaikki on mahdollista sille, joka uskoo. Ja tätä elämän muotoa kannattaa harjoittaa. Ei jättää sitä ikään kuin käyttämättömään tilaan, vaan harjoittaa itseänsä uskoon. Ja antaa omassa elämässä uskolle suurempi mandaatti kuin se pieni, kapea tilanne, minkä ehkä me monet uskallamme antaa. Me ehkä olemme sellaisia ihmisinä useimmin, että se mitä on minun taskussa, siihen minä uskon. Mitä minulla on? Jos mulla on 50, niin siinä se on. Sen kyllä mä sen verran pystyn uskomaan.
Mutta kun tässä joutuu uskomaan tuhansia, kymmeniä tuhansia, satoja tuhansia, niin silloin täytyy uskon alkajan olla mukana. Ei enää riitä se niin, että minä luotan siihen, että joku minun ystävistä antaa jotain, vaan täytyy luottaa siihen, että Jumala alkaa toimimaan ihmisten kautta. Me jokainen tunnistamme tänä päivänä sellaisen tilanteen, että tämän maailman muoto muuttuu ja katoaa para-aikaa joksikin muuksi, mitä se on ollut. Sen tähden tässä aikakaudessa täytyy olla pukeutuneena Jumalan koko sota-asu. Nostaa se uskon kilpi esille. Ottaa toiseen käteen hengen miekka. Ja taistella sitä tilannetta vastaan ensinnäkin omassa elämässä, ettei epäusko vallitsisi ja hallitsisi minun sydäntä. Vaan luottamus Jumalaan. Kaiken minä voin hänessä. Halleluja. Kaiken minä voin hänessä. Se on kirjoitettu. Eikä se tyhjään raukea, koska se on kirjoitettu. Ja Paavali sanoo tällaisen asian Timoteukselle, kun hän siteerasi Jumalan sanoja. Hän sanoi myöskin näin. Minä tunnen hänet, kenen minä uskon, minä tunnen hänet. Halleluja. Tiedätkö mitä? Tämä tekee tilanteen aivan erilaiseksi. Tunnustaa uskoa, tuntemusta häneen. Ja pitää huoli, että minä jollakin tavalla tunnen hänen. En vain jostain kilometrien päästä, vaan että minä tiedän hänen läheisyydensä minun elämään. Ei vain silloin tällöin, että Jeesus vieraili minun matalassa majassani, minun elämässäni, vaan että hän saa asua minun elämääni. Halleluja. Että hän pystyy minun sisäisen elämän huonekalut järjestämään oman tahtonsa mukaan. Niin, että minun ajatukset eivät ole niitä hallitsevia ajatuksia, vaan hänen. Se on meitä Eilan kanssa vienyt eteenpäin vuodesta toiseen. Kaiken keskellä olemme säilyttäneet Jumalan pelkoa niin paljon, että tahdomme tehdä hänen tahtonsa mukaan. Emme voi sanoa, että olemme suuria uskon sankareita, mutta olemme heittäneet luottamuksemme Jumalaan ja Jumala on pitänyt meitä pystyssä tähän päivään asti. Ja uskon, että hän pitää myöskin meitä pystyssä tulevaisuuteen asti. Koska se on hänen käsissään. Sankaan. Sinä voit olla yksi sankaan. Omalla elämälläsi. Omalla härän pistimellä, joka sinusta tuntuu, että tämä ei ole yhtään mikään, kun sä katselet sen pistimen kautta vihollistasi, jolla tuntuu olevan kaikki aseet. Ja sulla on vain tällainen vaatimaton härän ohjastus seiväs kädessä. Näin monta kertaa meistä tuntuu, kun me olemme Jumalan sanaa puolustamassa, että minulla ei ole paljon mitään. Ja sittenkin sinulla on kaikki. Halleluja! Sinulla on kaikki. Sinulla on aseitten ase. Sinulla on jotain sellaista, mikä ei koskaan petä. Se ei koskaan häviä. Ja sinä voit tietoisesti säilyttää vanhurskauden haarniskan päälläsi ja tuntea itsesi sen sisällä vapautetuksi synnistä ja kuoleman vallasta. Halleluja. Tiedätkö mitä? Kun sinun päälläsi on vanhurskauden haarniska, sen sisällä on hyvä olla. Kerta kaikkiaan, vaikka vihollinen kuule tulee, niin sä tiedät, minä olen suojattu. Hän voisi tappaa minun ruumiini, mutta minun henkeäni hän ei pysty saamaan minnekään, koska se on Kristuksen omaisuus. Se on verellä lunastettu, halleluja. Se on minussa turvassa aina. Kiitos Jumalalle. Muistan uudelta Ginealta, kun joskus katselin niitä heimosotia, joita käytiin niinä alkuvuosina hirveän raskaasti keihäillä, kirveillä, nuolilla, jousilla. Katselin niitä ja olin mukana näkemässä hyvin läheltä, mitä oli heimosota. Saattoi olla 3-4 heimoa puolellaan aina. Ja olin eräässä sellaisessa tilanteessa,
Ja tiesin, että tuo toisen puolen heimo ei kovin suuri ole. Mutta he käyttivät mielenkiintoista asetta. Se oli kilpi, joka oli voideltu kilpi, ja se välkkyi auringossa. Se oli voideltu kilpi, joka välkkyi auringossa. Ja kuule, tiedätkö, kun tuolla viidakon tiheikössä, kun he olivat, ja he olivat asettuneet sillä tavalla, että aurinko paistoi heihin päin, jolla oli tämä voidellut kilve. Ja he liikkuivat koko ajan, niin tuntui niin kuin sillä toisella puolella olisi tuhansia heimosotureita. Ja heitä ei ollut kuitenkaan siellä kuin joku 100 ja toisella puolella oli 2 000. Mutta ne alkoi pelkäämään, koska he koko ajan liikkui ja tuo kilpi säkenöi auringon valoa. He osasivat käyttää sitä hyväkseen, uskon kilpeä. Käytätkö sinä sitä vihollistasi vastaan niin, että se sokaisee hänen silmänsä? Minusta siinä minä ajattelen, että joo, näin se on tässä uskon elämässäkin, että kilpeä tulisi käyttää oikealla tavalla, jotta se hyödyttäisi minua. Uskon kilpeä. Antaa kilven kasvaa niin, että minä olen sen kilven suojassa. Ja siihen ne pahan palavat nuolet silloin osuvat paremmin, kun se on tarpeeksi suuri. Ja minä olen hyvin suojattu. Se oli mielenkiintoinen. Ja kun olen ajatellut sitä vielä, että nuo kilvet öljyllä voideltiin. Olen itselleni monta kertaa ajatellut, että onkohan Raamatussa jotain sellaista paikkaa, jossa puhutaan voidelluista kilvistä tai voitelemattomista, ja tulin sellaiseen tulokseen, että Raamattu puhuu toisessa Samuelin kirjassa tällaisesta asiasta muistini mukaan. Minä yritän löytää sen täältä ja löydänkin. Toinen Samuelin kirja, 1. luku jakeesta 17 eteenpäin, Daavidin virittämä itkuvirsi. Ja Daavid viritti tämän itkuvirren Saulista ja hänen pojastaan Joonatanista ja käski opettaa sen jousilaulun Juudan pojille. Katso, se on kirjoitettu oikeamielisten kirjassa. Sinun kaunistuksesi, Israel, on surmattuna kukkuloillasi. Kuinka ovat sankarit kaatuneet? Kuinka ovat sankarit kaatuneet? Älkää ilmoittako sitä katissa, älkää julistako voittosanomaa Askelonin kaduilla, etteivät filistealaisten tyttäret iloitsisi, etteivät ympärileikkaamattomain tyttäret riemuitsisi. Te Kilboan vuoret, älköön teille kastetta tulko, älköön sadetta, älköön peltoja, joista anteja uhrataan, sillä siellä on pois viskattuna sankarien kilpi, Saulin kilpi, öljyllä voitelematon. Uudella Ginealla minä katsoin voideltuja kilpiä. Meillä voi olla tämä uskon kilpi, antakaamme sille mahdollisuus tulla voidelluksi Jumalan pyhällä hengellä. Koska se kilpi estää vihollisen, se sokaisee vihollista. Se antaa viholliselle epävarmuuden, koska sinä olet voidellun kilven takana, joka vieläkin säkenöi Jumalan pyhän hengen voimaa, taivaallista läsnäoloa. Kaatuneiden verta, sankarien ytimiä, ei Joonatanin jousi väistynyt, eikä tyhjänä palannut Saulin miekka. Minä olen monesti ajatellut tätä hengelliselle puolelle. Annetaan Jumalan sanan, hengen miekan, olla meille kaksiteräinen, että se erottaa minusta kaiken sen, mitä minä en tarvitse. Ja kykenee myöskin kumoamaan vihollisen järjen päätelmät. Ja jokaisen varustuksen, joka todellakin nostetaan Jumalan tuntemista vastaan.
Ja pidetään huoli siitä, että meillä on vanhurskauden sota-aseet meidän käsissämme. Kun sinä käyt rukoukseen ja Jumalan sanan tutkimiseen, anna sydämellesi mahdollisuus ammentaa tästä sanasta näköaloja. Vieköön tämä Jumalan sana meidät sellaiseen, niin kuin sanotaan, näköalapaikkaan, josta sinä katsot niitä mahdollisuuksia, jotka Jumalan sana pystyy sinulle antamaan. Niitä laajuuksia, niitä syvyyksiä, niitä mahdollisuuksia. Olen tämän kertonut joskus aikaisemminkin jossakin täällä Suomessa. Mulla on ollut tuolla Australiassa moottoripyörä ja oli täällä Suomessakin ja ajelin paljon moottoripyörällä ja kuljin ja saatoin jossakin vuoristoteitä ajella. Erään kerran oli sellainen aika tiheähkö sademetsä ja mutkainen tie ja yhtäkkiä siinä luki näköalapaikka, lookout, näköalapaikka. Minä ajattelin, että hetkinen, minäpä pysäytän moottoripyörän tuohon ja ajattelin, että mikä ihmeen näköalapaikka täällä voi olla, että mitä täällä voi nähdä, että kun on sademetsää, on heti 10 metrien korkeuteen, puut ovat 50 metriä korkeita, että mitä täällä voi nähdä, mutta siitä luki, että näköalapaikka ja pikkunen polku lähti menemään sinne lehdistön sekaan. Minä parkkeerasin pyöräni siihen tienlaitaan ja kävelin sinne ja siinä oli yhtäkkiä edessäpäin oli semmoinen 8 metriä pitkä suunnilleen lava ja 3-4 metriä syvä. Mä ajattelin, että hyvää näkö, täällä on tämmöinen paikka ja menin siihen. Yhtäkkiä minun silmien eteen avautui aivan valtava laakso. Se oli niin silmiä, se oli sydäntä huikaiseva näky, kun se oli korkean rotkon päälle tehty se näköalapaikka ja se laakso. Siellä oli peltoja, siellä oli viinitarhoja, siellä oli hedelmäpuita yhtäkkiä siinä minun silmien edessä. Kauniita maalaistaloja. Se oli jotain käsittämätöntä. Yhtäkkiä Jumala siinä, kun minä seisoin tuolla näköalapaikalla, niin Jumala sanoi, Jorma, minun sanani on tämän kaltaista. Jollet sinä tunkeudu siihen sisälle, niin kuin nyt tulit tähän näköalapaikkaan ja se avasi kaikki salaisuutensa sinulle aivan samalla tavalla minun henkeni innoittaa ja luo sinun silmiesi eteen näköalapaikkoja minusta, minun tahdostani, minun maailmastani, sen rikkauksista, sen olemuksesta. Minun sanani on, Jorma, tämän kaltainen, mitä sinä nyt näet tähän luonnolliseen maailmaan. Et sinä tiennyt tuolla tiellä ollessa, mitä on tämän laakson päässä, missä on tämä näköalapaikka. Ja näin se on. Jumalan sana pystyy avautumaan tällä tavalla rikkaana, täyteläisenä meille. Jumala haluaa pukea meidät aina silloin tällöin ja hyvin useasti hänen kolmanteen persoonaansa, pyhään henkeen, jotta me voimme nähdä ja tuntea, että minun sydämeni hehkuu vähän samalla tavalla kuin niiden Emmaustien kulkijoiden, jotka sanoivat toisille, eikö meidän sydämemme ollut palava meissä, kun hän selitti kirjoituksia. Kyllä sinä olet kokenut aina silloin tällöin, kuinka sinun sydämesi yhtäkkiä sykähtyy. Tulee sellaisia uusia ikään kuin näköaloja. Ja sinä koet Jumalan läheisyyden ja taivaallisen läsnäolon omaan elämääsi. Ja kaipaat niitä elämän hetkiä, että kun minä saisin täyttyä uudelleen pyhällä hengellä. Juoda tuosta loppumattomasta lähteestä. Ammentaa tuosta Jumalan hengen salaisuudesta. Voitelemattomat kilvet. Antakoon tämä pieni saarnani sinulle uutta näköalaa. Kilvet voidaan voidella.
miekka voidaan teroittaa ja se saa olla pitempi kuin lyhyt linkkuveitsi. Ettei sillä vain nirhata jotain, vaan että se tulee. Se laskeutuu hengen voimassa ja voitelussa meihin itseemme. Kiitos Herralle. Ja otan tähän lopuksi erään sellaisen meille kaikille tutun paikan Daavidin elämästä. Kun hän oli lähdössä voittamaan Goliattia, niin Saul halusi pukea Daavidin edes jollakin tavalla näyttämään sotilaalta. Kun hän katseli Daavidia, nuorta paimenpoikaa, hänestä tuntui pahalta nähdä, että ei tuolla toisella ole minkäänlaisia sotilaalle kuuluvia kamppeita. Kuuntelehan tätä 1. Samuelin kirja 17. luku, jakeesta 38. Ja Saul puki takkinsa Daavidin ylle ja pani vaskikypärän hänen päähänsä sekä panssarin hänen yllensä. Ja Daavid sitoi hänen miekkansa vyölleen takin päälle ja yritti käydä, sillä hän ei ollut koskaan sellaisia koetellut. Niin Daavid sanoi Saulille, en minä voi näissä käydä, sillä en ole koskaan tällaisia koettanut. Ja Daavid riisui ne päältänsä. Kaikki varustus ja vaatetus, se on henkilökohtainen ja sinun omasi. Tässä Saul halusi antaa jotain hänen omaansa Daavidille. Mutta yleensä se ei vain toisen vaate ei sovi sinun ja minun päälle. Meidän täytyy siellä Jumalan asehuoneessa pukeutua hänen antamaan sopaan. Niihin sotavarustuksiin, jotka hän antaa. Sillä toisen varustuksissa on vaikea käydä. Se on epämukava. Mutta kun sinä saat Jumalalta näköaloja, pidä ne arvokkaana itsellesi. Kun Jumala puhuu sinulle rukouselämässä jostakin asiasta, toimita se, tee se. Ja kun sinun sydämesi on syttynyt johonkin asiaan, toimita se täydellisesti. Älä jätä mitään tekemättä, minkä Jumala antaa, koska sinun siunauksesi on kytketty ja sidottu siihen. Koska ihminen saattaa menettää Jumalan siunauksen ja vihollisen lyömisen mahdollisuuden, jättää tekemättä jotain, minkä Jumala haluaisi minulle antaa. Daavid ei noissa varustuksissa lähtenyt, vaan hän lähti siinä, minkä hän oli nuoruudessaan oppinut, kun hän oli kokenut tämän. Herra, joka on pelastanut minut leijonan ja karhun kynsistä, pelastaa minut myös tämän filistealaisen käsistä. Silloin Saul sanoi Daavidille, mene, Herra olkoon sinun kanssasi. Daavidilla oli, ja meillä kaikilla on, menneisyydessämme joitakin tapahtumia, jota voimme hyvällä syyllä muistella, kuinka Herra auttoi minua tuon karhun kynsistä ja tuon vihollisen otteesta. Ne antakoon ne meille hyviä muistoja, millä tavalla me olemme selvinneet. Muuten. Jumala on parantaja, pitäkää nyt sekin mielessä. Hän on. Elämässä kannattaa heittäytyä uudelleen tällaiseenkin asiaan. Jumala on minun parantajani. Minä olen, kuulkaa, hyvä esimerkki parantumisesta. Voin sanoa sen, että reilusti mä oon hyvä esimerkki. Jumala on minua auttanut. Minä olen sairastanut syöpää, joka oli 5 kohti minun kehoa.
Minulle on tehty 5 ohitusleikkausta. 5 ohitusta. Minulle on vaihdettu lonkka noin vain tuossa vauhdissa. Ja sitten mulla ei tässä sapettaa ollenkaan, kun minulta on sappirakko kirjastettu pois. Kannattaa se leikata pois. Ja kaikkea muutakin on tullut, mutta Herra on auttanut. Ja merkillisiä asioita, kun Jumala tekee jotakin. Tässä mä haluaisin vielä sanoa, että kun minut täällä Turussa leikattiin robotilla, se oli robottileikkaus. Niin kerta kaikkiaan seuraavana päivänä sitten, kun oli yhden yön nukkunut, niin mä yhtäkkiä sanoin Jumalan kehoituksesta, että mä haluan täältä sairaalasta pois heti. Niin ne kysyivät, että mitä sä varten sanoa. Mä sanoin, että kun Jumala sanoi, että jos mä jään tänne, niin mä kuolen. Niin ne sanoi, että just ihan me pelastettiin sun elämä. Enkä minä osannut sanoa, että mitä tämä Jumala tarkoitti tällä, että kuole. Koska myöhemmin kävi selville niin, että lääkärit vain tiesivät, mihin asti se syöpä oli etäispääsäkkeitään tehnyt. Ja kukaan lääkäri ei tiennyt, että se on jo keuhkoissa menossa. Ennen kuin me oltiin Eilan kanssa Australiassa ja oltiin Loukanin kadulla. Ja yhtäkkiä puhelin soi ja minua käskettiin menemään tuonne röntgenkuvaan, että on keuhkoissa jotain. Ja kun minä menin sitten siihen kuvaan, niin lääkäri soittaa minulle hetken kuluttua. Siellä on sen tässä tämä palvelu vähän pikkusen parempaa nyt kuin täällä Suomessa. Niin kun sieltä tuli, niin lääkäri sanoi, että tuu tänne hänen toimistoon, että hän on sinulle erittäin mielenkiintoista asiaa. Mä että mä en nyt kerkeä, mutta mä tuun huomenna. Ja niin kuin meninkin, niin hän sanoi mulle niin, että katoppa tätä päätettä tässä minun pöydällä. Siinä on sun keuhkot. Ja näetkö sinä, missä se on ollut se syöpä. Mutta sen on joku musertanut sinne ja tappaa. Mä sanoin, että milloinkahan se on tapahtunut. Sanoin, että siitä on vuosia. Niin mä sanoin, sanokko suunnilleen milloin? Sanoin, että joo, siihen ja siihen. Mä sanoin, että se on silloin täytynyt tapahtua, kun mä lähdin sieltä sairaalasta pois ja jouduin kirjoittamaan papereita, että mä oon lähtenyt omasta vapaasta tahdosta täältä. Niin. Koska kyllä mä tiedän, että Horte oli hyvä kirurgi ja teki hyvää työtä, mutta ei hän tiennyt sitä, missä asti syöpä meni. Niin Jumala, joskus tällaisissa tilanteissa, kun Jumala jonkun puhuu sinulle, tee sen mukaan. Vaikka se tuntuu aivan vastoin sinun ajatuksia, mutta tee sen mukaan. Olkaa mukana tässä katulapsityössä, tavalla jos toisella. Vaikka me ollaan pois täältä, muistakaa meitä rukouksia. Me tarvitaan rukousta paljon, koska mä tarvin ymmärrystä ja viisautta tuolla Papua Oudenkinean puolella tämän rakennusprojektin suhteen. Minä tarvin paljon ymmärrystä. Mutta sitten me tarvitaan paljon sitä, että meitä tuetaan niin taloudellisesti kuin rukouksin varsinkin. Kiitetään Herraa. Oletteko te huomannut ollenkaan, että tässä meni paljon aikaa tässä mun saarnassa? Ei huomattu. Taivaallinen Isä, Jeesuksen nimessä haluamme kiittää sinua tästä hyvästä iltahetkestä, jonka olemme täällä Agape-kodissa viettäneet. Kiitämme Jeesus siitä, että meidän tulevat päivämme ovat sinun käsissäsi. Kiitos siitä, Herra, että me saamme sinussa pukeutua Jumalan koko sota-asuun. Herra, auta meitä ymmärtämään sota-asun voima ja sen mielekkyys. Ja sen yksilölliset kohteet ihmiselämään, mitä ne voivat olla. Anna Herra tälle meidän sotaretkellemme, jolla nyt olemme, kykyä, että me pääsisimme voimalla eteenpäin palvellessamme sinua. Näet Herra meidät monine asioidemme ja haasteineen, mitä meillä on. Kiitos, että olet meille Jumala, joka meidät kuolemasta vapahtaa. Kiitos, että olet meille Kristus elämä, joka on ilmestynyt meille. Kiitos siitä, että Pyhän Hengen kautta taivaallinen Isä
Pidät meidät kykenevinä olemaan uuden liiton palvelijoita, jotka palvelevat sinua sinun pyhäkkösi kaikkein pyhimmässä, tuoden esille, Jumala, sinun sanasi ja sinun kunniaasi. Herra, näet nämä ystäväni tässä huoneessa tänään. Paranna heidän sairauksia ja raihnaisuuksia, mitä heissä on. Kosketa, Herra, heidän fyysistä olemusta, mutta ennen kaikkea heidän henkeään, niin että Jeesus, he, jotka tätä sotapalvelusta käyvät, kaiken suoritettuaan jäisivät seisomaan pystyssä ja kiittämään sinua elävää Jumalaa. Kiitos siitä, että saan siunata heitä. Kiitos, että siunaat tätä työtä, mitä Agape-koti tekee. Anna tämän työn olla menestyksellinen ja arvokas, Herra, sinun silmissä ja myöskin ihmisten elämässä. Kiitos siitä, että sinun veren evankeliumi on tämän Agape-kodin perusrakenne. Vieläkin tänä päivänä, Herra, sinä ammennat heille Pyhän Hengen kautta sinun sanasi ja siunaat heidän lähtemisen ja tulemisen nimellesi kiitokseksi ja kunniaksi. Aamen.